Joo, joo, joo. Na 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 na. Substantiivit on esineitä, asioita, tuoleja, pöytiä, tulitikkurasioita, rakkauden tunteita, rusupuita, lumpeita, etelän lämpöä, jätiköiden huurteita. Eris nimiä myös, niin kuin Jukka Poika tai Jamaika. Adjektiivit, no millaisia? Ne on paksuja ja lämpimiä, villaisia. Ökykalliita tai halpoja tai ilmaisia. Kova äänisiä, äärettömän hiljaisia. Niitä vertailla voi, jos voi. Pronomine ja minä, sinä, hän, me, te, he. Tämä tuo sen, nämä, nuone. Kuka, ken, mikä, kumpi, kumpainen. Sanoja toisia aina korvaten. Nyt opin sen. Nyt opin sen. Numeraalit on lukumäärä numeroita. 1, 2, 3, 4, 18. 1, 8, 0,5 taikka puoli. On synonyymit matemaatikkojen salajuoni. Nominit on sellaisia. Ne taipuu sija muodoissa ja luvussa. Verbit on tekemistä, tulemista, menemistä, pitämistä, olemista, likaamista, pesemistä, odottelua, hosumista. Alkamista, loppumista, kokeilua, tottumista, hyökkäämistä, torjumista, heräilyä, torkumista, ampumista, ohi sekä napakympin osumista. Aika ja persoonan muodoissa ne taipuu, ne taipuu, ne taipuu. Ja loput taipuu osittain vain taikka sitten jollenkaan. Hitaasti kai vuosittain näin, vaikka miksei oikein taas. Nämä vaatii pilkun aina, että jotta, koska kun, jos, vaikka kunnes, mikäli, ellei, jollei. Ellei, jollei. Joo. On huurannut sana. Juupa, juupa, juu. Huurannut sana. Ja liitepartikkeli. Wow, wow, wow. On huurannut sana. Huurannut sana. Ai, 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 ai.